No niin, ja oikein hyvää iltaa taas toisen kykänä tänään, ja tosiaan VL-palkinto avattiin tuossa aikaisemmin, jos et ole vielä niitä käynyt katsomassa, niin käykää katsomassa edelleen video. Ja meillä alkaa nyt Shapeshifters promo, ja mä en kyllä oikein osaa sanoa, että kuinka innoissaan mä oon tästä, koska mun mielestä Team 3 on yleensä se huippu, ja sitten sen jälkeen on vähän niinku semmoista alamäkeä siitä. Tietenkin on sitten jossain kohtaa se hauskanpito, että kaikki saa kaikki loput, mitä pelissä on, ja INE, mutta yleensä en ole kyllä näiden jälkeisestä Pokemonista enää ihan niin innostunut kuitenkaan. Mutta joo, kaiken näköisiä lappuja tuolla on, mä oon ne kaikki nähnyt, en ole niitä oikeita statseja kyllä vielä nähnyt, mutta täällä on Shapeshifters, tohtori Gerhardt ja laitapakki, kaikki statsit yli 80, fysiikka ihan kiva, dribbling ihan kiva. Mutta en usko, että tämä mitenkään kovin houkutteleva kuitenkaan kuin monelle on. Mutta no, sen saa objektiveissa ja no, miksi ei, jos tommonen puuttuu. Sitten on Shapeshifters Pepe, joka on striker paikalla. Ja tälläkin kyllä valitettavasti nämä statsit ei kyllä ole niin hyvät kuin ajattelis, mitä voisi olla. Niin kuin 95 space, 3 dribbling, 91 shooting, 89 passing, niin jos miettii vaikka sitä lakasetteä, SBC:tä, niin silloin kaikki statsit huomattavasti paremmat kuin tällä. Ja niin, kummatkin on samasta jengistäkin vielä. Mutta en kyllä tiedä, ei kyllä ehkä ihan niin hyvältä näytä, kun taas olisi tästäkin odottanut. Nämä objektiolaput tuntuu olevan tänä vuonna vähän tämmösiä. Ja tosiaan, kahden tähän weak foot näkyy tässä, mutta veikkaisin, että siellä 4 tähän weak foot tai 5 tähän weak foot kuitenkin löytyy siellä itse oikeassa lapussa. Ja mailostoreissa ei mitään, katsotaan noita lappuja sitten lähemmin, kun sinne asti selvitään, mutta ennen tätä niin avataan muutama player pick, näitä 8 kappaletta näköjään. Täällä on joku Shapeshifters Loan, joten avataan tää laina tästä pois, ja täällä on näköjään Hector Bellerin, Sanchuste ja Grealish. Näkyykö sitä Grealishia tuossa avausnutussa, vaikka tää niinku joku kakkostiimin pelaaja, en tiedä. Sanchuste laitohyökkäjä ja Bellerin laitopakki. Justen paikavaihdossa on kyllä aika kohtalaisen mielenkiintoinen, ja Grealish näyttää aika biestiltä, mutta otetaan tuosta nyt vaikka toi Grealish ja heitetään se saman tien tonne noin. Mutta lähdetään metsästä näistä 82 plus player pickistä, niin yhtä tommosta ultimate totsista ei tullut yhtäkään totsia, niin en usko, että näitä shapeshiftereitäkään tulee. Mutta hei, 288 aloitetaan, joten nää on jo tuplavee tähän mennessä. Ihan sama, mitä näistä lopuissa tulee, niin näistä kyllä ihan mukavat SPC-kamat ainakin tuli nyt heti alkuun. Ja sieltä tulee vielä Gulashi. Ja kaikki SPC-kamat kyllä kelpaa tällä hetkellä. Ja näähän nyt antelee. Siis aikaisemmin kun mä avasin näitä, mä muista, avasinko mä nää videolla vai en. Ja kun niin, mä avasin nää videolla, mutta mä en julkaissut sitä videoa, koska se on näyttämään huonoja. Niin siis mä avasin 25 kappaletta näitä ja mä sain 1.85. Ja nyt on tullut jo 4 pelaajaa parempaa tähän mennessä, niin näköjään näyttää nyt olla vähän hyvät, mutta ei kyllä ultimate totsia ei kyllä näistä, tai siis ei ultimate totsia, kun shapeshifterä tulee, mutta hei, nää oli kyllä aika kovat, nää oli kyllä oikeasti aika hyvät. Grealish saa mennä tonne noin, mutta mikäs tällä stokassa nyt vielä on? 85 plus rated rare player pack. Okei, ei ainakaan antaa tämmösen ilmaiseksi, joten avataan nyt tääkin ensin ja näytäpä nyt sitä. Älä sit näytä yhtään mitään. Okei. Okay. Ihan miten vaan. Okei. Okay. No, kuitenkin. Squad Building Challenges. Mennään katsomaan, mitä täällä oikein on. Felipe Anderson. Oikea laitohyökkääjä. 99 dribbling, 93 shooting, 94 passing. 5 tähän skillit, 4 tähän weak foot, high medium. Tää kyllä näyttää jo aika kovalta. Aika laadukkaalta laitohyökkääjältä. Siis ihan niinku top semmoselta. Weak foot vielä kun olisi 5, niin tässä olisi kyllä ihan pelin top laitohyökkääjä tällä hetkellä. Pace, kumpikin 99, shot power, long shot 99, eli siinä on ainakin mulle sopiva pelaaja, koska mä tykkään paukuttaa näitä long shotteja. Passing näyttää olevan myöskin todella loistava, dribbling aivan uskomaton, reactions pelkästään 90, mutta muuten todella hyvä. Stand tackle vielä 80 defendingissäkin, ja strength ei kovin paljon kuin jumpingia, mutta stamina aggressionia löytyy ihan hyvin, ja finish shot ja flare treitti siihen päälle vielä, ja tää on kyllä aika kovan näköinen. 2 quadia vaatii, 84 ja 86 jengi, okei. Nyt mä voin melkein tässä kohtaa jo sanoa, että tää vaikuttaa kyllä tähän mennessä pelin ehkä valuimmalta SPC:ltä.
Koska siis katsoo, kuinka hullut statsit tuolla on, ja toi hinta, että jotain 100 K maksaa suunnilleen, ja tämän tyylinen lappu on kyllä aika kovan näköinen, mutta katsotaan, onko meille tullut tänne mitään muuta. Mennään siis mieluummin tuohon Shapeshifters-osioon katsoa, että mitä täällä on. Täällä on Shapeshifters Challenge, mistä saa Ultimate-paketin ja ei sitä mitään muuta. Team of the Season Challenge täällä edelleen, mitä mä oon tehnyt, koska en oo jaksanut. Ja livessä on sitten Daily Login Upgrade, mikä kannattaa muistaa tehdä. Sieltä saa kaiken näköisiä kivoja juttuja, mutta me voitaisiin itse asiassa tehdä tämmönen pikainen tästä näin, koska tää ei paljon mitään maksa. Ja sieltä saa kuitenkin sieltä objektiivistakin sen jonkun pikin tai jonkun tämmösen. Paitsi että mulla ei kyllä näitä hopeita tällä hetkellä kovin paljon oo, että ehkä musta tuntuu, että mä... no itse asiassa on mulla näköjään just sopivasti. Sitten jos joku kysyy, että onko mulla kommoneita. No, mulla on yksi. Katsotaan nyt on... ihan sulla mä käyn ostamassa muutama. Noin, nyt me saatiin sitten ostettua nämä. Oli muuten aika himohinnoissa noi pelaajat, mutta... ei se nyt niin paljon haittaa. Ja 81 plussa tästä saadaan tuolla objektiivassa tommonen mukava pikki. En muista enää mikä se oli. Oliko se 82 pikki tässä kohtaa. Mutta joka päivä sitten tulee vähän... Pakempi, niin katsotaan sitten, mitä siellä lopussa tulee. Ja tältä saadaan vielä Cheeky Little Keilo Navas. Ja nyt on kyllä ainakin SPC-kamaa klubissa, että en tiedä kannattaisiko säästää vai availla vielä noita TOTS-paketteja, mitä siellä on vielä SPC:ssä. Mutta 281 plus pelaajaa vielä, katsotaan mitä tää antelee. Antaako tää vihreätä? Ei, se ei anna yhtään mitään. Mutta, mennään sitten chiigailemaan tuonne Footbinin puolelle, että miltä siellä oikein näyttää ja minkä näköisiä pelaajia täällä on, elikkä näin tänne päästään ja uudet pelaajat, napataan täältä kaikki tänne ja chiigaillaan sitten, että miltä nämä näyttää ja nyt mitä mä tässä nopeasti katon, niin siellä Grealishia ei ollut siinä pikissä, kun mä veikkaan, että ei ole vahingossa julkaissut etukäteen jonkun niistä, mitä tuolla on. Mutta Philip Anderson on aivan uskomattoman kovan näköinen SBC. Täällä näkyy 353 tykkäystä, 10 dislikea. Ihan siis niin kuin... viide tähän skillit, 4 tähän weak foot. Mitähän mä sanoisin? Ekana tuli mieleen Dead Eye. Täällä siis 99 dribbling, 97 shoot, 96 passing. Ei marksmania, en tiedä onko tälle mitään muuta hyvää, mitä tällä voisi laittaa. Mitäs toi maistu, ei sekään jopa mitään. Ja joo, kyllä mä veikkaan, että toi Dead Eye on ihan se ainoa, mitä tällä lähetään. Itse asiassa marksmania on sitten kaikista eniten. En kyllä tiedä miksi, koska sillä toi longshot oli. No okei, se nostaa finishingin täyteen ainakin. Mitäs toi Dead Eye? No sekin nostaa se finishingin täyteen, se nostaa positioningkin vielä, niin en tiedä. Mutta kyllä mä sanoisin, että Dead Eye olisi sopivin, mutta aivan uskomattoman näköinen kova pelaaja. Ja vähän kyllä tekisi mieli itsekin tehdä tämä, koska mä saisin tämän täydellisesti kyllä linkattua omaan jengiin ilman mitään ongelmia. Mulla kyllä se Di Maria edelleen siellä on, mutta sillä on tosiaan se 3 tähän weak foot ja en tiedä. Pitää kyllä katsoa. Tämä näyttää kyllä niin mielenkiintoiselta ja tommoselta hauskalta. Sitten meillä on tämä itse tohtori täällä. Ja 3 tähän weak foot viimeistään sinä toi sen, että kukaan ei tällä oikeastaan tule tekemään mitään, ellei nyt ihan pakko ole tätä saada niin kuin linkkien takia, mutta medium siihen päälle niin on kyllä aika huonot statsit, mutta joo. Aloitetaan itse asiassa tällä kertaa tuolla toisesta päästä, koska mä en halua noista hyvistä aloittaa, jätän ne hyvät sinne viimeiseksi, otin ne väärin päin tuolta, mutta Hector Bellerin, se vanha luotto laitopakki, siis tää on myöskin silloin, jos katsotaan Generationsista, niin siis ihan täällä FIFA 16, FIFA 17, niin täällä on ollut täällä niin kuin 95 pace, niin tää oli kyllä niihin vanhoihin aikoihin ihan uskomaton beast todella pitkään, koska silloin pace-pelaajia ei ollut vielä todella niin kuin paljon. Sitten myöhemmissä peleissä niin on tullut käytettyä, takaisin 7 tuli käytettyä jossain kohtaa, takaisin 5 tuli käytettyä, niin on kyllä ihan semmoinen luottopelaaja, mutta en usko, että tämä kuitenkaan omaa jengiä löytää. Mutta ihan solid pakki, ja joko ankkuria tai jotain, missä täällä tossa Sentinella tai Backbone. Ihan ok, mutta en usko, että mikään kovin niin kuin maailman mullistava. Sitten täällä on Mukiele, laitopakista vaihtanut topperiksi, ja 93 pace, 92 defending, 91 physical,
Janoko Dribbling, Janoko Passing. Eli siis tosiaan nyt tekee FIFA 21 paluun viime peli. Eli silloin kaikki tykkäs pelottaa laitopakkeja toppikina, niin nyt saatiin sitten semmonen tähän näin. Medium high, mun mielestä pakas chemstyle, eikö toi work rate siis tolle puolustajalle. Mutta niin, en mä tiedä, onko tämä ikäinen loppujen lopuksi niin ihmeellinen. Jollain ankkukilla tästä saa kyllä aivan loistavan ja muutenkin. Mutta ottaen huomioon, kuinka hyviä toppikat tässä pelissä tähän mennessä jo on, niin en tiedä, että kuinka hyvä tämä loppujen lopuksi kuitenkaan on. Sitten on Sant Juste, joka on vaihtanut toppikin paikalta laita hyökkääjäksi, mikä on kyllä kohtalaisen mielenkiintoinen paikanvaihdos. Ja mun mielestä käsittääkseni näissä shapeshifterissä on se idea, että nämä pelaajat on pelannut joskus sitä pelipaikkaa. Ja mun mielestä on tähän mennessä pitänyt paikkaansa aika lailla, mutta Sant Justen laitahyökkääjäpaikka, niin se on kyllä ehkä vähän epäilyttävä, mutta ehkä joskus 6-vuotiaana jossain juniorissa on pelannut laitahyökkääjä tai jotain. Tupla 4 tähän, high medium, ja mä en kyllä niinku teistä tiedä, mutta mun mielestä niinku, vaikka niinku Marksmanilla täällä saa aivan uskomattomat statsit, 99 pace, 98 dribbling, 97 shooting, 97 physical, ja ihan uskomattoman, kun ne pelaa tämmöisenään. Mut mä en teistä tiedä, mutta mun mielestä niinku tämmösen käyttäminen jossain laitahyökkäjän paikalla, niin se vaan tuntuu jotenkin niin väärältä. Ja niinku, kun tietää, että se on puolustaja tavallisesti, niin se vaan niinku tuntuu jotenkin niin semmoiselta, että ei vaan niinku, ei nyt ei kyllä joku niinku täsmää tässä näin. Mutta uskomattoman kovat statsit kyllä Marksmanilla tälle saa. Sitten meillä on Kalulu AC Milanista, vaihtanut laitopakista toppakiksi myöskin. Ja oikeastaan täällä on ihan samanlaiset statsit kuin muu kielellä, eli pystyy aika laitella ihan samat sanat sanomaan. Eli joo, ei niinku medium high sama tällä. Täällä on 4 tähän skillit, 3 tähän weak foot. Ei sinänsä mikään huono, mutta ei mikään maailmaa mullistavakaan ehkä. Tai yhtä maailmaa mullistavaa kuin noi TOTS-puolustajat, koska ne on aika lailla samaa tasoa. Ja sama kuin Ankkurilla, tällekin saa todella hyvät statsit tälleen näin. Ja kyllä tätä nyt käyttäisi, jos tämmönen tulisi jostain, mutta ei kyllä mitään älytöntä hinkua ole ainakaan tämmöstä saada. Sitten Youssef Atal, millä löytyy joka ikinen vuosi joku tämmönen hullu lappu. Viime vuonna Futties ja tää Birthday-lappu. Sitten Totsit, Shapeshifters oli myöskin silloin. Sitten on Totsia täällä, ja siis mä en tiedä mikä tää Atalin niinku ihannointi EL on, koska tää ei se ole mikään niinku näkyy, niin 75, 67, 79 on kokonaisuuspakki. Ja ei oo mikään semmonen niinku maailman niinku hypetettyin tai mikään tämmönen, niin miksi just Atala? Miksi just Atala kaikista laitopakeista on semmonen, mikä saa niinku tämmösen kohtelun, että tästä tulee aina nää hulluimmat laput. Mutta CM, 99 sibling, kaikista sille 90, passing 94, ihan siis uskomaton lappuhan tää on. Siitä ei mihinkään pääse. Ja mä en kyllä oikeastaan saa sanoa, että mikä chemstyle tälle olisi sopivin. Täällä oikeastaan voi ehkä ihan mitä tahansa laittaa, että mitä tätä haluat, jos tätä haluat pelaa hyökkäyksessä, niin siitäkin löytyy, jos haluat pelaa puolustuksessa, niin sille löytyy omat ja tälleen näin, mutta eniten on äänestetty gladiaattoria, eli shooting ja defendingen boostava, tämä on kyllä aika hullun näköinen tällä näin, ja toivon kyllä, että tätä ei tule vastaan, tämä on kyllä yksi niistä viidentä weak foot, neljä tehdä skillit vielä löytyy, niin tämä on kyllä yksi semmoisista lopuista, mitä mä en ikinä halua, että tulee vastaan. Sitten on Spinazzola, CDM vaihtanut laitopakista sinne, ja 99 pace, 95 dribbling, 92 defending, 90 passing, 90 physicalia. On kyllä aika uskomattoman näköinen, 186 senttiä pitkäkin vielä, eli ihan tommonen semi pitkä, 5 tähden skillit, 4 tähden weak foot, ja aivan uskomattomat statsit tälläkin. Aletaan olla niinku siinä kohtaa peliä, kun ihan niinku nämä statsit menee ihan niinku yli katosta läpi, ja missä täällä on Backbone, tuli mulle ekana mieleen tässäkin, saisi long passingia vähän ylöspäin, no siis 95, mikä on ihan kiva, tai sitten ei Shadowia, vaan missä täällä on Sentinel tossa, no en usko, että Sentinelkaan olisi, vaan olisiko sitten mikä se äskenä Gladiator, tämäkin voisi olla ihan jees, Backbone jollain sitä niitä, eli se ensimmäinen mitä veikkasin, niin se oli kyllä, näyttäisi ihan oikealta. Mutta sitten Pierre-Emerick Aubameyang, ja tässäkin on kyllä kova pelaaja kyseessä, mutta Aubameyangillakin se on aina ollut se, että pace on se iso juttu, mikä täällä hyötyy, mutta koska tässä pelissä noin 500 pelaajalla on yli 90 pace, niin se ei enää ole niin spesiaali, ja siitä pacesta ei oikeastaan hyödy mitään, niin
tai niin kuin se ainoa voimakkuus niin kuin on oikeastaan kadonnut sinänsä, tai se ainoa asia, mistä Aubameyang tuntuu spesiaalilta, niin se on kadonnut. Mutta tällekin saa kyllä kovan näköistä statsit oikeastaan millä tahansa. Marksmanilla 9 pace, 9 dribbling, 9 shooting, vielä physicalit ja passingit löytyy ihan jees. Mutta, veikkaan, että tämäkin on vähän semmoinen, että en tiedä mihin tuo hinta tulee asettumaan. Miljoonalla niitä ei tällä hetkellä löydy PS-puolella ollenkaan. Mutta tähän ei linkkejä loppuksi kuitenkaan kauheasti ole, koska Gabon ja sitten Barcelona. Barcelonassa on kyllä muutamia hyviä pelaajia Totsin aikana tullut ja tälleen näin, mutta kuitenkin mielenkiintoista nähdä, että mihin tämän hinta oikein asettuu. Sitten Alphonso Davies, strike-lappu, ja tästä oikeastaan samat sanat kuin Aubameyangista. Itse asiassa Kanadan maajoukkueessa Davies on pelannut strikeria, koska Kanadassa ei ihan älyttömästi noita talentteja ole, niin ne on ajatellut sitten, että enemmän hyötyy, kun laittaa tämän piikkiin, eikä laitopakiksi. Mutta viiden tähän weakfoot, neljä tähän skillit, ja tälläkin tämä 99 pace, mutta siitäkään ei loppujen lopuksi kuitenkaan niin paljon hyödynnä tässä kohtaa, ihan vain just sen takia, että niin, kaikilla on niin paljon niitä nopeita pelaajia ja nopeita puolustajakin. Mutta ihan hyvältä lappu näyttää sinänsä. Positioning, finishing, shot power ihan jees. Agility balanceit löytyy, dribblingit löytyy. Ja ei oikeastaan niinku mitään huonoja statsia. Joten Marksman tälläkin näyttää olevan mun mielestä ihan hyvä valinta. Nostaa taas ton dribblingin 99 ja shooting 97, physical 96. Ja tää niinku näyttää olevan niinku tän teema tässä kohtaa peliä. Että kaikilla niinku saa nää pace, dribbling ja shooting miltei maksimiin. Eden Hazard, käymä paikka, ja Hazardista on odotettu, moni on odottanut hyvää lappua koko vuoden, tää lappu ei ehkä ihan niin kummonen loppujen ollut, mutta 98 pace, 95 shooting, 93 passing, ja tää on kyllä 5 tähän skillit, 4 tähän weak foot, aika kovan näköinen lappu, ja tälläkään ei kyllä niinku mitään huonoa tällä lapussa oo. Ennen kuin ei mitään, siis dribbling aivan next level, pace teki melkein täysissä, shooting todella hyvä, passing todella hyvä, ei niin kuin oikeastaan mitään huonoa, joku dead eye tällä lykkää, niin 98 pace, 9 dribbling, 99 shooting, 95 passing, aivan käsittämätön, ja Marksmanin täällä on muutkin äänestellyt, tai itse asiassa dead eye mä äänestin, Marksmanin ja nämä muut, mutta mä nyt en näe, että Marksman itse asiassa niin paljon hyötyy, no okei, se nostaa tuon shooting ihan täysin, mutta joo. Sitten on Heung-min Son, ja tässä pääsee myöskin tähän ihmettelyyn, mitä mä mietin, että miksi nämä pelaajat on just valittu, koska siis täällä on ihan älyttömästi näitä, jotka on Team of the Season-lapun saanut, niin Heung-min Son just saanut Totsin, niin sitten heti tällä annetaan niin kuin heti parempi lappu, niin vähän ihmettelen, että eikö tähän olisi voinut valita ketään muuta. Mutta ST-lappu ja Son tuplaviiden. Tuplaviiden näyttäisi olevan vielä, ja tässä on kyllä ihan top-hyökkäjä tähän peliin. Ei niin kuin, siis Son on aina ihan uskomattoman kova, ja tää on vielä kovempi. Ja enkin olla äänestetty eniten, nostaa passingin vielä, melkein on ihan täysin, ja aivan käsittämätön pelaaja. Ja kyllä mä tämänkin voisin ottaa ihan niin kuin mielelläni paketista, en kyllä valittaisi, mutta kyllä mun mielestä olisi silti voinut jollekin muulle antaa ton, koska se Totsi kuitenkin oli. Sitten tuli tämä Nicolas Pepe, ja tälläkin nämä statsit niin kuin valitettavasti vaan ei ole. Tupla neljän tähänkin tällä on, niin mun mielestä nämä vaan ei valitettavasti ole läheskään niin hyvät. Mä en tiedä mikä noissa objektivelopussa on, että ne ei ole ikinä niin kuin linjassa noiden muiden lappujen kanssa. Että niin kuin, tälläkin on jotain hyvä kokonaisuus, mutta nämä statsit ei vaan ole yhtään sen mukana. Ja en mä nyt tiedä, joku Havak voisi olla tällä ihan kova. Enkin toinen, mitä ollaan sitten eniten, mutta en tiedä. Vähän on kyllä pettynyt tähän näin, ja Pepe kuitenkin ei yhtään spessuloppu vielä tässä pelissä saanut, niin olisi ehkä voinut vähän lisää boostella noita statseja kuitenkin. Mutta no, ei voi mitään. Ihan ok lappu, ja jos haluaa Arsenal-fanit, Arsenal-faneille ihan kiva, mutta muuten en kyllä näe ihan älyttömästi kellään käyttöä tälle. Sitten Lionel Messi, mikä tätäkin ihmettelen, siis tämäkin just oli tämä Team of the Season-lappu. Niin miksi tämmöisellekin pitää saman tien antaa se uusi, niin kuin heti tämän Totsin jälkeen, vähän niin kuin kyseenalaistan sitä, mutta no en tiedä, 5 tähden skillit, 4 tähden weak foot, ja no Messin statsit, tuskin näitä pidä sen enempää käydä läpi, 95 pace, 99 dribbling, 98 shooting, 99 passing, heittää vähän tuolla haavakkia tähän näin, niin 98 pace, 99 dribbling, 98 shooting, 99 passing, nostaa vielä vähän tätä fysikalia, niin aika lailla pelinpaikas hyökkää tässä näin. Niin kun jos pelityyli vaan sopii, kaikille ei nämä pienet pelaat sovi, mutta siis aivan käsittämätön niin kun pelaaja, ja 7,6 miljoonaa ei yhtäkään kappaletta löydy, ja tässä on, taitaa muuten olla pelin
ensimmäinen 99-lappu. Mä vasta nyt huomasin, että tää oli 99 eikä 98. Ja no, niin. Mä oletan sitten, että ensi shapeshiftiksessä on Ronaldo sitten kanssa 99-nä, koska viimekin vuonna taisi mennä niin, että oliko futti, ei, se oli se kesäpromossa, niin siinäkin oli ensin Messi, sitten Ronaldo. Eli ensiksi annetaan se toiseksi pakas ja sitten viimeisenä annetaan vielä se pakas. Joten tota joo, mutta niin. Ihan siis, joo, ihan hulluja lappuja, ihan käsittämättömiä lappuja ei siinä, mutta mä olisin ehkä vähän valikoon jotain muita pelaajia tähän näin, ainakin niin näiden top-pelaajien puolesta, niin kuin Son Messi nyt ainakin, niistä kahdesta mä en olisi välttämättä antanut, ja Aubameyangkin ehkä olisin keksinyt jotain muuta, mutta ei se nyt ei mikään maailman ison ongelma oo, ja no en tiedä, on toi Hazardkin aika nähty, mutta joo. Ihan kiva näköinen tiimi silti, ja jos te olette saaneet jonkun näistä pelaajista saman tien, niin kommentoikaa ihmeessä alas, ja mitä muuta mieltä te ootte näistä. Ja aletaan kyllä pikkuhiljaa mennä siihen hupsutteluvaiheeseen FIFA, eli tässä kohtaa sitten alkaa olla niinku ihan sitä pelkkää ilotulitusta, ja se grindaus on kyllä loppunut tässä kohtaa. Itellä on aina niinku ränkkää FIFAn, tai siis sillä, että FIFassa niinku on isojen grindausvaihe on niinku se alku, viiva totsi. Eli siinä kohtaa kun tots alkaa, niin siinä sä oot nähnyt, että mitä se sun grindaus on tuottanut. Ja sitten totsin aikana alkaa uusi grindaus, millä koittaa sitä saada vielä enemmän boostattua sitä jengiä. Ja sitten totsin jälkeen peli on niin sanotusti ohi, eli sitten alkaa se hupsuttelu ja ei ole enää niin tosissaan tätä pelaamista, että pystyy vähän heittelemään minne tahansa pelaajaa ja SPC-hiä ja sitten kokeilla saada jotain uutta ja vaihtaat jengiä koko ajan jne. Mutta kiitän kuitenkin tässä kohtaa katsomisesta ja me nähdään sitten, kun olisi uutta kontenttia, eli veikkaisi, että tehtiin huomenna. Mutta joo, kiitos katsomisesta ja hei hei.